Ihanaa, ihanaa lauantai-iltaa. Mä oon tän illan emäntä. Emänän roolihan on siis ihan supervaikee. Mä oon keitellyt kahvia, leiponut pullaa ja vähätellyt itteeni. Tää on ollut tosi raskasta, koska mähän oon laulaja. Kaikki alkoi siitä, kun mä... Keep it coming, Maja. Siis mun urahan alkoi siitä, kun mä asuin ihan pienen pienessä yksiössä Hakaniemessä ja tein mun ekan hitin Mun koti ei oo täällä. Se myi sit niin hyvin, että mun koti ei enää todellakaan ollut siellä. Välillä musta tuntuu, että jengi luulee mua beambox. Kukaan teistä ei. Mut siis nyt kun mulla on tää miljoona yleisö, niin mä haluaisin todellakin korjata tämmöiset väärinkäsitykset. Ja ajattelin nyt sitten laulaa tällaisista todella tärkeistä ja älykkäistä asioista. Ole hyvä. Kiitos. Ja Kisu siellä on takahuoneessa kahvi päässyt loppumaan, niin lurittele tää ja me keittää lisää. Joo, mä ihan ei kestä kyllä kauaa tää. Tää tota... Onks jengi valmiita nyt? Siellä. Niin kuin Bono, tahtoisin mä olla tärkeä ja sanoa jotakin, jossa olis järkeä. Maahanmuutosta tai veroparatiiseista, mut mä mietin vaan, et näytäks mä jo vanhalta. Biisin tekotaitoi, kaikkialla kehutaan. Oi miten osaa Jisu säveltää ja sanoittaa. Ja vaikka musiikistani on tosi ylpeä, niin mietin miksei kukaan mainitse mun persettä. Mä oisin voinut sanoa mitä vaan, mut mä sanoin sit ton. Mä alan vedellä kai viimeisiä, ennen vertailtiin mua ja vartijaisen Jenniä. Et kumpi enemmän saa Emma Gaalas patsaita, mut nyt kun tuli Sanni, ollaan enää juontajia. Et mitähän vittua. Mietin miten estän hiipumasta suosion, millä keinoin pidän itsessäni huomion. Mietin tuunko kaapista ja kerron et oon lesbo, mut sit Saara Aalto teki sen jo. Oisin voinut sanoa sanoin sit ton. Auta mua, Sami Pitkämö, auta mua. Sä oisit voinut sanoa mitä vaan, mut sä sanoit sit ton. Mä oisin voinut sanoa jotain tai vapaa kauppasopimuksesta tai transihmisten oikeuksista. Mut sä sanoit.